No heippa tulimerkit. Lähdetään liikkeelle oinaasta. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on viesti oinaalle tähän hetkeen? Me katsotaan tänään tämä hetki, menneisyys ja tulevaisuus. Ihan semmoisella kolmen kortin systeemillä, joka on aika lailla tehokas ja yksinkertainen. Katsotaan vähän, että mistä siellä on kyse. Otetaan ensin tähän hetkeen yksi kortti. Olet siunattu. Oinas, ihana, siunattu. Oi, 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 mikä energia. Sitten menneisyys. Tämä on numero 22. Menneisyys. Oinas. Menneisyys, menneisyys. Yhteisö. Siellä on nyt joku ihana perhe, ystävät. Se oma hengen heimolaisuus, jotakin tosi kaunista, joka saa sulle semmoisen olon, että sä oot siunattu, koska sinne suuntaahan sä tässä katsot. Siellä on joku ihana, ihana yhteisö sulla ympärillä, joka tekee sut onnelliseksi. Tulevaisuus. Oi, miten kaunis energia. Tulevaisuus. Imagine. Manifestointi. Meidän mielikuvitus. Sitten tuossa tulee tietenkin mieleen myös. Hetkinen, mikä kuva tässä muuten on? Mä en ole ikinä huomannut. Siellä on tuommoinen hahmo, jonka kädestä lähtee lanka tuonne kuuhun. Se on siellä hänellä jonkun ilmapallona omassa kädessä. Mä en ole koskaan huomannut, että siellä on tämmöinen. Joo, nyt siellä jotenkin niin kun mulla tulee semmoinen olo, että se perhe, yhteisö, ne ystävät, mikä tää sun yhteisö onkaan, parisuhde, se voi olla ihan mitä tahansa. Se voi olla sinä ja sun lapset. Te luotte jotain aivan huikeeta siellä nyt yhdessä. Te luotte jotakin uutta. Te manifestoitte jotakin teidän tulevaisuudelle. Jotakin. Kyllä. Meidän manifestointikortti tässä hetkessä. Te todella nyt manifestoitte jotain yhdessä siellä. Teillä on kaikki, siinä on semmoinen porukka kasassa, sellainen parisuhde, sellainen perhe, semmoinen yhteisö, että teissä yhdessä on kaikki ne työkalut olemassa jonkun aivan mahtavan jutun luomiseksi. Ja tässä on semmoinen niin kuin tekemisen meininki. Tässä taikurissa. Se aina kehottaa tekoihin, mutta sitten siinä on semmoinen tekemisen ja itsevarmuuden energia. Te luotte siellä jotain tosi kaunista. Ja nimenomaan niin, että yhdessä te muodostatte sen kaiken sen energian, kaikki ne taidot, mitä ikinä tämä sun kohdalla tarkoittaakaan, yhdessä te muodostatte sen kokonaisuuden. Mitä sen kauniin tulevaisuuden luomiseksi tarvitaan? Kyllä, sauvojen ässä. Siellä on inspiroiduttu, siellä on ensinnäkin otettu tämä taikasauva omaan käteen ja lähdetty luomaan uutta. Siinä se on se taikasauva. Siellä. Siellä on jotain
siellä on inspiroiduttu jostain huikeista jutuista, siellä on lähdetty luomaan jotain uutta alkua. Inspiraatio. Siellä on nyt niin kuin potentiaali olemassa tälle, siellä on niin kuin ehkä koottu se oikea porukka kasaan, siellä on otettu ne kaikki työkalut käyttöön, siellä on oikeat ihmiset, siellä on niin kuin palikat kohdillaan ja nyt siellä on ollut se potentiaali kasassa ja nyt päästään tekoihin. Niin kuin just oli puhe, että tämä on tekemisen energia. Eli se kehottaa teitä tekoihin. Miltä teidän tulevaisuus näyttää? Kohtalon pyörä. Siellä on joku huikea uusi sykli alkamassa. Tämä on onnen kortti. Jupiter-planeetan kortti. Eli siis tässä on nyt kyllä, jos tässä oli meillä tämä siunattu kortti keskellä, niin nämä kaikki muut kortit tukee sitä. Eli se, missä sä nyt ikinä oletkaan, niin sä oot kyllä siunattu. Tässä on onnea, tässä on kohtaloa, kaikkea sitä parasta mukana. Tämä on jonkinlainen ihan uusi sykli sunkin elämässä. Ja tähän liittyy onni, usko. Tähän liittyy myös täydellinen ajoitus. Ja tämä on kaikki ollut jollain tavalla niin kuin lainausmerkeissä kohtalon tuomaa, että sä oot saavuttanut tämmöisen tilan. Sä oot tehnyt jotakin todella oikein. Siunattu. Sä oot tehnyt jotakin todella oikein sun menneisyydessä. Tämä kertoo aina karmallisista, vetovoiman lakiin perustuvista ylä- tai alamäistä. Ja tämä näyttää kyllä nyt niin kuin ylämäeltä todellakin. Ja nyt tämä usko, tämä kaunis energia, mikä tässä on, niin se astuu esiin ja se on astunut esiin ja se muuttaa nyt siellä jotakin olosuhteita paremmiksi, ehkä kun ne on ollut aikaisemmin. Tämä on kaunis, kaunis muutos sun elämässä. Todella kaunis. Tähän sisältyy niin kuin sellaisia, jos tämä on joku ihmissuhde, jos tämä on parisuhde, niin tämä on jonkinlainen tämmöinen kohtalon määräämä ihmissuhde. Tämä on jotain sellaista, mitä sä oot aina toivonut. Täällä on olemassa se rakkaus, mitä sä oot aina toivonut. Tämä on tosi kaunis energia. Kaikki se, mitä sä oot menneisyydessä tehnyt. Ympyrä sulkeutuu. Ja sä tunnet itse siunatuksi. Oi, miten kaunista. Tähän saattaa liittyä jousimies, kalat, kaksoset, jollakulla teistä. Mutta ei todellakaan tarkoita sitä, vaan nämä on. Mä en niinkään näitä horoskooppimerkkejä käytä näissä, koska enkä puhu niistä kovinkaan paljon, koska meissä kaikissa on aina kaikkien horoskooppimerkkien energia olemassa. Mutta tää on jotakin kaunista. Te luotte jotain tosi, tosi kaunista yhdessä siellä tällä hetkellä. Ja niin, katso tätä tulkintaa sen mukaan, että missä kohtaa sä oot menossa nyt tällä aikalinjalla. Se voi olla, että tää on sulle tulossa. Se voi olla, että sä olet jo tässä tilanteessa. Eli ota tää aina myös niinkin. Todella kaunista. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Oli ihanaa nähdä jonkun teistä kuulumiset. Tämmöisiä kuulumisia on aina ihana nähdä. Ihanalta näyttää.
Kiitos paljon. Nyt me siirrytään seuraavaan, eli leijonaan. Heippa leijonat! Tehdään tämmönen kolmen kortin. Tämä hetki, menneisyys, tulevaisuus. Tulkinta tähän kohtaan. Katsotaan vähän, että mitä leijonalle kuuluu jollekin teistä. Otetaan ensin tähän hetkeen yksi kortti. Korkein voima, valo, rakkaus. Mitä meille halutaan näyttää leijonan energiasta? Tällä hetkellä. Kiitos, kiitos, kiitos. Täysin sama kortti tähän hetkeen, kun oli Oinalla. Aika uskomatonta. Aika uskomatonta. Siunattu. Ja se oli Oinaalla vielä samassa paikassa. Siunattu. Siellä katsotaan menneisyyteen, eli sä oot nyt saavuttanut sun elämässä jotakin sellaista. Jotakin on tullut sun elämään sellaista, minkä vuoksi sä koet itsesi siunatuksi. Ja mikäs sen kauniimpaa? Tai sit se voi olla, että sä osaat olla kiitollinen sun menneisyyden kokemuksista, sellaisista ehkä vaikeistakin kokemuksista. Sä koet itse siunatuksi tässä hetkessä. Joo, totta. Sitäkin se voi olla. Miltä näyttää leijonan menneisyys? Yang-energia. Jaa, onko siellä jotain maskuliini-energistä, joka on saapunut sun elämään? Tai sit se voi olla, tää, mä aina meinaan sanon, että tää tuo mulle tää kortti mieleen ihan maljojen ässän. Se on toinen vaihtoehto, että siellä on joku rakkaus saapunut sun elämään. Tai nyt sä saat tässä hetkessä kokea ja tehdä jotakin sellaista, mitä sä rakastat. Onko se jokin maskuliinienerginen asia? Tai sitten sä oot saanut sun oman maskuliinienergian tasapaino. Ja se on auttanut sua jollain tavalla nytkähtämään eteenpäin tämmöiseen siunattuun tilaan. Come to the edge. Siellä on tultu reunalle. Väistämättä jonkin asian reunalle, mutta on tulevaisuudessa vasta. Menneisyys, tämä hetki, tulevaisuus. Eli nyt tämä yang-energia, mitä se maskuliinienergia sulla sitten tarkoittaakaan, se saa sut kokemaan itsesi siunatuksi. Ja tämä juttu aiheuttaa semmoisia muutoksia sun elämässä, että sä tuut jonkinlaiseen niin kuin valintatilanteeseen nyt tässä hetkessä. Valinta. Pitäisikö siellä niin kuin hypätä nyt rohkeasti jonnekin tuosta reunalta? Rohkeasti johonkin uuteen. Sä oot todella niin kuin, sä oot ymmärtänyt nyt jotakin. Sä oot ymmärtänyt, mikä sinut tekee onnelliseksi. Sen sä oot jotenkin niin kuin ymmärtänyt jo. Katsotaas, kuinka tää tästä jatkuu. Tämä hetki. Kiitos, kiitos, kiitos.
Siinä se on joku uusi alku. Läpimurto. Sä oot löytänyt uuden itsesi. Tää on läpimurron ja uusien alkujen ja oman uuden itsensä löytämisen kortti. Ja se jos mikä tekee ihmisen siunatuksi. Tämä on valtavan kaunis energia. Okei, mutta niinhän se menee. Ensin me löydetään oma itsemme. Me tehdään se läpimurto. Ja siihen on tarvittu tätä yang-energiaa. Jotta se läpimurto voi tapahtua. Siinä se on. Se maskuliini energia hänellä omassa kädessä. Sä oot jotenkin niin kuin löytänyt sellaisen eteenpäin menevän energian siellä. Ja sä oot päässyt tekemään tämän läpimurron. Tässä voi olla kyse työstä, tässä voi olla kyse parisuhteesta, ihmissuhteesta, ihan mistä tahansa. Tällä lailla, kun me löydetään uusi oma itsemme, niin se aiheuttaa sitten kyllä myös muutoksia meidän ulkoisessa elämässä jollain tavalla. Menneisyys. Miltä menneisyys näyttää? Lisätietoa menneisyydestä. Joo, siellä on se oma voima. Mä tiedän, mitä mä haluan. Mä haluan saavuttaa mun toiveet. Tämä maljojen ysi on nimenomaan se energia, joka saa meidät kokemaan itsemme siunatuiksi. Oli meillä sitten jo sitä asiaa fyysisesti olemassa olevana meidän elämässä, mitä me on toivottu tai ei. Tämä maljojen ysin energia on sitä energiaa, jossa me koetaan täyttymystä oman itsemme kanssa sisäisesti. Eli meidän onni ei enää perustu niihin ulkoisiin asioihin. Vaan se onni perustuu meihin itseen ja siihen, että me ymmärretään, että se onni on aina lähtöisin meistä itsestä. Jollain lailla sun toiveet on lähtenyt siellä toteutuun. No siinä on nyt se reunalle tulo. Sitten kuitenkin tulevaisuudessa. Yhtäkkiä tämä pysähtyy nyt sitten. Kaiken tämän ihanan jälkeen tapahtuu pysähdys. Maljojen nelonen. Tämä on sellainen kortti, jossa se energia ei enää liikukaan. Eli täällä tuli se ihana kaunis vyöry, läpimurto, mutta sitten tullaan reunalle. Tässä kortissa on pysähtynyt energia. Tunteet ei enää virtaa. Ja täällä ei niin kuin, tällä hetkellä koeta täyttymystä. Mutta mulla on semmoinen olo, että sä haluat jotakin nyt sitten, kun sä oot sen läpimurron tehnyt. Sulla on ehkä ollut aivan tarkka tieto siitä, mitä sä haluat. Sä oot tehnyt sen läpimurron, sä oot tehnyt ne tarvittavat teot, sä oot kokenut itse siunatuksi. Mut nyt on sit jotakin koskien niitä sun omia toiveita. Sä tiedät, mitä ne on, mutta sä et ehkä tiedä, että miten sä sen saat. Eli siellä on niinku pysähdytty. Mutta joku uusi mahdollisuus on tulossa sulle täällä. Maljojen ässää tarjotaan. Mielenkiintoista. Mielenkiintoista. Joku tämmönen niin kuin, otetaan tuolta vähän selvennystä. Jotakin niin kuin sellaista yhtäkkistä pysähtymistä. Katsotaan, jos me pystyttäisiin sua neuvomaan jotenkin. Tunteet siellä on pysähtynyt.
Tämä lähti niin hienosti liikkeelle ja sitten pum. Miksi tämä ei enää liikukaan? Ja koska se näyttäytyy nyt maljoina, niin on semmoinen olo, että se on siellä tunnepuolen asioissa. Onko sinne astunut pelko? Onko sinne astunut sellaisia asioita mieleen ja tunteisiin, että hetkinen, olisiko se menneisyys ollut sittenkin parempi juttu? Se, kuinka mä oon aina aikaisemmin ollut, toiminut, se missä mä oon ollut. Olisiko se jotain tämän kaltaista? Ja nyt tavallaan niin kuin tämä maljojen ässä, kun mä sanoin, että tämä näyttää mun mielestä maljojen ässältä, tämä kortti, niin jotenkin niin kuin siellä ei nähdäkään sitä enää samassa valossa enää. Et sitä, se ei ole niin kuin pysynyt niin kuin elossa se inspiraatio. Ehkä siellä on asiat jotenkin hidastunut, että ne ei ole ehkä edennytkään ihan silleen, kun sä olisit toivonut. Niin se aiheuttaa sitten tämän. Silloinhan meillä usein käy niin, että sitten joku pelko tai joku vastaava astuu siellä kehiin. Mutta jotenkin niin kuin mä laitan, joo, sieltä tuli kuu ja sauvojen ritari. Jotenkin niin kuin olin sanomassa, että musta tuntuu, että pelko liittyy tähän jollain tavalla. Koska tässä näytetään maljoja, että on tunteista kyse. Niin silloinhan, jos me annetaan sen pelon tunteen sinne tulla, niin se saattaa meitä pysäyttää. Meillä oli tämä sauvojen lähetti vielä täällä, tämä läpimurto. Ja sauvojen ritari on kertomassa, että anna palaa. Sillä samalla intohimolla, rohkeudella, hae sitä inspiroitumista tässä tilanteessa uudelleen. Sauvojen ritari. Jatka sen inspiraation hakemista. Pitäisi päästä yli näistä peloista. Meillä tuli tämä kuukortti kyllä niin kuin selventään sitä, että tässä voisi olla jostain peloista kyse. Ja silloin, jos me annetaan niiden yhtään vallata meidän mieltä, niin silloin me nimenomaan, tämä rapu täällä kuvaa meille tarjottuja mahdollisuuksia. Semmoisia mahdollisuuksia, jotka nousee sinne meille universumin toimesta. Niin silloin, jos se pelko siellä meidän kentässä on, niin silloin ne jää ne tilaisuudet meiltä huomaamatta. Ja niin täällä just tapahtuu. Sä tarttisit niinku sitä sun intuitiota nyt tässä. Silloin jos me pelätään, niin silloin me ollaan siellä meidän tunteissa. Silloin me ei olla meidän intuition vaikutuksen alaisena. Vaan me annetaan meidän tunteiden vaikuttaa. Ja silloinhan ne vaikuttaa. Se on niinku se neuvo tässä. Eli että sä pystyisit kuuleen sen sun intuition ja että sä luottasit siihen. Jos sun intuitio on kertonut sulle jotakin, niin toimi sen mukaisesti. Luota siihen. Kuu ja sauvojen ritari. Luotatko sä nyt sitten, kun tää matka jatkuu, se jatkuu askel askeleelta, niin pystytkö sä luottaa vielä siihen sun intuitioon? Joku niin kuin mahdollisuus siellä on avautumassa sulle. Joku, mitä sä et ole osannut edes odottaa. Ne niin kuin odottaa avautumistaan ja että sä tavallaan tulisit linjaan niiden kanssa. Siellä on jotain tiedostamattomia alitajuisia pelkoja, jotain tämän kaltaista. Mikä siellä nyt sulla vaikuttaa tähän asiaan ja on niin kuin päässyt vaikuttamaan. Jotakin vanhoja asioita, mitä sulla on ehkä menneisyydessä tapahtunut. Että on tavallaan tämä kelkka kääntynyt tästä
niin huikeasta alusta huolimatta sinne pelon puolelle. Sä oot ehkä toivonut, että nämä asiat liikkuis eteenpäin nopeammalla tavalla. Jotakin. Sä itse tiedät, mistä siinä on kyse, mutta älä anna näiden pelkojen vaikuttaa. Älä mene sinne pelkoihin, sinne tunteisiin, vaan luota. Pyri siihen, että sä pystyt inspiroituun tästä asiasta ja näistä, tästä ihmisestä, mitä tää ikinä onkaan, tästä työstä, tästä sun mahdollisuudesta, joka sulle on tullut, tästä läpimurrosta, niin samalla tavalla kuin silloinkin. Ja se sun oman intuition kuuleminen, se on ihan valtavan tärkeetä. Tämä mahdollisuus täällä on sekä kuukortissa että tässä. Ja sitä, kun universumi koittaa sulle sitä täällä tarjota, mutta sä et niin jotenkin näe sitä. Ja ne on ne tunteet, jotka siellä on tiellä. Ne on ne tunteet, jotka siellä on tiellä. Haittaamassa tätä asiaa. Ja susta niin kuin tuntuu, että nyt mä oon tullut reunalle tämän asian kanssa, että onnistuuko tämä ja pystyykö mä säilyttämään mun uskon? Pystyykö mä säilyttämään sen innostuneisuuden? Mitä tässä pitäisi tehdä? Säilytä se sun rohkeus, säilytä se sun visio. Tämä on rohkeuden, vision, nopeuden. Kortti tuli energinen, niin kuin sinä. Pidä sitä yöllä, säilytä se. Sä oot ohjauksessa. Sä oot liikkunut ihan oikeaan suuntaan. Mutta nyt vaan pitäisi tasapainottaa ne omat tunteet ja ne mahdolliset sieltä esiin nousevat pelot. Ja ryhtyä taas luottamaan. Sä oot siunattu. Ja sä oot ihan oikealla polulla. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin. Kiitos paljon. Nyt me jatketaan jousimieheen. No heippa jousimiehet. Nyt on teidän vuoro. Korkein voima. Valo, rakkaus, miltä näyttää jousimiehen energiat tällä hetkellä joku teistä? Tehdään tämmöinen kolmen kortin, tämä hetki, menneisyys, tulevaisuus, tulkinta. Katsotaan, että miltä siellä näyttää. Otetaan ensimmäiseksi kortti tähän hetkeen. Syvä tietämys. Syvä tietämys. Ihan kuin ylipapitar. Sä tiedät kyllä. Se on ensimmäinen viesti jollekin teistä. Sä tiedät kyllä. Sun ei tarvi miettiä. Sä tiedät jo. Sä tiedät jo. Se on sinussa se viisaus ja syvä tietämys. Luota siihen. Mitä se sun viisaus sulle kertoo? Seuraa sitä. Seuraa sitä. Se johdattaa sut oikeaan. Round and round. Ympäri ämpäri. Yhteen mennään. Ympäri käydään, yhteen tullaan. Siellä on menneisyydessä ollut joku tilanne, joku toistuva toimintamalli, joku toistuva ihmissuhde, joku toistuva käyttäytymismalli, jotakin, joka on toistunut siellä sun elämässä. Ja jotenkin siihen liittyen nyt liittyy tietenkin tämä syvä tietämys. Katsotaan tulevaisuus ensin.
Miltä tulevaisuus näyttää? Ollaanko me samassa ympyrässä edelleen? Ei, vaan se totuus tulee sieltä. Se totuus selviää sulle tämän sun syvän tietämyksen kautta. Sä oot ollut jonkinlaisessa luupissa, jonkinlaisessa toistuvassa tilanteessa, josta sä et ole löytänyt ratkaisua ulos. Mutta tämän sun syvän tietämyksen, sä tiedät jo, mikä on se oikea juttu. Ja se on se totuus. Ja se tulee sulle selkenemään, se totuus. Sun oman intuition ja johdatuksen kautta. Mitä ikinä sitten tämä tarkoittaakaan, tämä tulkinta sun kohdalla, että mikä se teema nyt täällä on. Joku vanha, toistuva juttu sieltä on poistumassa. Kyllä, siinä on selkeä. Aivan selkeä totuus. Truth be told. Se on juurikin tätä. Miekkojen kuninkaan energia. Ja se näkyy tässä hetkessä hyvin, hyvin selkeän. Tämä on aivan selkeä juttu, sä tiedät. Miekkojen kuningas on sellainen, joka tietää, mitä hän haluaa. Hän tietää, mitä tekoja hän haluaa lähteä tekemään. Hänellä on tämä syvä tietämys. Se on nimenomaan miekat, meidän viisaus, meidän mieli ja meidän intuitio myös. Sä tiedät. Miekkojen kuningas on myös valmis puhumaan ja tekemään tekoja sen oman totuutensa puolesta. Ja sen eteen. Eli miekkojen kuninkaalla ne asiat ei jää ainoastaan sinne ajatuksen tasolle. Miekkojen kuningattarella ehkä enempi. Mutta miekkojen kuningas on jo sit sellainen, joka myös tekee ne ja elää niinku sen oman totuutensa mukaisesti. On eri asia tietää se totuus, mutta sitten on toinen asia elää sen oman totuuden mukaisesti. Mutta se tällä näkyy. Mikä tämä on, tämä round and round, tämä toistuva juttu täällä? Otetaan sen energiasta vähän tänne meille neuvoa. Mitä siitä halutaan meille näyttää? Tämä menneisyyden jutska. Se on sellainen toistuva malli, josta olisi aika astua jonkun portin ulkopuolelle jo. Sä oot ollut niinku tämmösten muurien sisällä. Ja sä oot kokenut, että siellä on ovi kiinni. Että sulle ei ole niinku pääsyä sieltä ulos. Siellä sä oot. Sen muurin tällä puolella. Ja siellä toisella puolella muuria, siellä vuorten yllä, on sulle kaunis uusi alku. Vakaa uusi polku tarjolla. Lanttien ässä. Se on ollut vasta potentiaali tähän saakka, tämä uusi alku. Kyllä. Ja nyt sä oot astumassa tästä portista. Oi, nyt mä huomaan. Siellä ne portit on auki. Menneisyydessä ne on ollut vielä kiinni. Ja nyt ne aukeaa tulevaisuudessa. Ja ne jollakulla teistä aukeaa ihan kommunikoinnin kautta. Truth be told, totuuden kertominen. Jollakin teistä tämä tilanne on sellainen, että se sun oman totuuden puhuminen, tästä asiasta keskusteleminen, se on se ratkaiseva tekijä. Ja siitä lähtee se tilanne kehittyyn eteenpäin. Entä tulevaisuus? Tulevaisuus. Tulevaisuus, miltä se näyttää? Mitä mieltä olet, Jousi mies? Näetkö, mitä me saatiin? Maljojen ässä. Rakkaus, sydänkeskus,
Kaikki ne elämän kauniit asiat, ylitse vuotava malja. Siltä näyttää tulevaisuus. Ja tämän tuo tullessaan sun oman totuuden puhuminen. Se, että sä astut ja avaat nämä portit. Ja että sä otat sen askeleen, jotta sä pääset siitä portista kohti tätä lanttien ässää ja näköjään myös tätä maljojen ässää. Tämä voi olla mitä tahansa. Uusi rakkaus, uusi työ. Tämä on sen tekemistä, mitä sä rakastat. Tämä on sen ihmisen kanssa olemista, mitä sä rakastat ja, tai ketä sä rakastat. Kaikkea sitä. Onnea, täyttymystä. Niin, että se rakkaus on siellä ylitse vuotava. Ja sulla on syvä tietämys siitä, mitä sun kuuluu tehdä. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin. Kiitos paljon. Moikka!